No niin, tervetuloa Mastikka 61 videoiden pariin, ja tällä kertaa meillä on vuorossa World of Warcraft-pelistä. Jatkamme tätä peliä tässä, aloitusruutu tässä, ja tästä laitamme sitten nämä kaikki tästä katoavat, kun se valtaa tämän koko sivun. Ja tämä videon numero on siis 263 WoWista osa 12, ja tänään on perjantai 29. huhtikuuta, ja kuten tuolla lukee, ja tämä videon ilmestyspäivä on 29. huhtikuuta, näkyy toimivan hyvin tuossa, niin kuin näette itsekin tuolla videolla. Nyt laitan tuosta plap tästä, niin sit se käynnistää tämän pelin, ainakin pitäisi käynnistää. Noin, se valtasi koko näytön nyt sitten tuo peli, ja se ei enää sitten, siitä lähti peli käyntiin. Saako lataamaan sitä peliä sinne? Olemme 4G-yhteydessä nyt, että mikäs tämä oli? Tämä varmaan pitää painaa pelaa trial, muuten se ei tule tuohon. Nyt on ainakin leveli oikea, 12 levelissä olemme tuossa, niin kuin olemmekin, ja ei tarvitse lähteä siitä aloituksesta niin kuin viime kerralla oli, että tämä näyttää olevan nyt oikein. Viimeksihän oli silleen, että meidän löytää sitä paikkaa, mihin mennä ollenkaan. Joo, meillähän ei enää ole sitä karhua ollenkaan, kun se kuoli siellä viime paikassa. Enkä muista ihan tarkkaan, missä oltiinkaan viimeksi tässä pelissä. Ahaa, kello pitää panna käyntiin. Kello pannaan käyntiin tuossa. Otetaan tunnin video, että nyt ei yritetä tehdä, että ei olisi ainakaan siitä tunnista yli tätä loppia. Nyt pitäisi yrittää sitten aseistusta parantaa niin kuin silleen, että käytettäisiin tämä pyssyn sijaan enemmän esimerkiksi miakkaa tai jotain, niin taitaa pyssy olla vaikea aseistus, koska kyllähän se kaukaa sen tietysti voisi olla. No katsotaan, mitä menee eteenpäin, ja jatketaan tuossa. Täällähän on 90 leveliä mahdollisuus päästä, mutta 20 leveliä asti nyt alkuun vaikka tässä, mutta olenhan mä tämän ostanut ja maksanut, että periaatteessa pääsee yli 20 leveliäkin. Joo, tästä se alkaa Worlds of Raenordista sitten tämä pelimme maailmasta. Ja aika näyttää, mihin me jäätiin viime kerralla. En ihan tarkkaan muista. Tänne me ilmestytään nyt sitten, missä vielä olemmekaan. Tuohon noin. Nyt se ilmestyi siihen, se kukkeli. Nyt lähdetään toimii. Ahaa, tämä toimii. Onks tätä? Tää niinku toimii. Eli kattoo vähän, missä me ollaan. Siellä on jotain toimintaa. Ahaa, tosta päästää. Se varmaan näkymättömän on tuossa. Ahaa, tää on jotain muita tyyppejä. Nää henkilökuntaa, nää vihreät on henkilökuntaa, ne ei oo muita pelaajia. Joo, nää kaikki on toi. On ne kaikki muita. Ei me tänne jäädä tässä. Hyvä vain oltiin siellä. Tuolla on meidän tehtäviä vaikka minkälaisia, mutta en muista missä ne on. Onko täällä oli mitä tehtävä? Mies toi jo. Joo. Onko meillä kartta? Kartta, mistähän se kartan saaks tässä? Mies tää? No en tiedä. Mitä ei kyllä muista enää. Mites nää oli? Kaikki aina muistaa, millä se toi on tuo quest L. Se on varmaan tuo taulutus. Tuossa on alhaa, tossa ei oo mitään. No. P:llä tulee esiin nuo. Aa, ei se oli.
niin kuin tässä pystyy kääntämään näitä niin kuin, vähän niin kuin samalla tavalla ohjataan kuin samanlaiset nappulat ohjataan kuin tota V, N. Mikähän tääkin taulu on? Beastmastery, Markhipsi, en tiedä. Toi noihin pääsee jo ilmeisesti vasta tuolla 32 levelissä aukeaa noin 40 ja 81 levelissä. Tossa on 25 mikäli. Ja noin aukeaa 60 ja 54 levelissä. Noin aukeaa 22. No joo, en tiedä mikä oli se homma. Mä tiedän niinku näppäimistä, että nyt yhtään ei oo muistikuvaa, millä kartan saa auki. X. Niin se meni tää jännä, tää X kun panee, niin se menee istumaan tolleen tohon ja kun sitten se nousee ylös, jos ottaa X. Z. Haa. Zetalla se ottaa ton pyssyn tohon ja sit panee selkää Zetalla. C:llä saa ton jutun. D:llä saa ton jutun. D:llä ei saa mitään. N:llä saa tommoset. M:llä saa karta. On meillä yksi tehtävä tällä alueella, ilmeisesti Dialink. Ykköstehtävä Deatlinki. Ei, onko se täällä? Se on tuolla. Siellä meni joku tyypit. Pitäisikö meidän mennä tekee toi ykkös? Mikä liä? Pitäis ase? M on se kartta. M saa kartan. Hyvä homma tietää kartta. Tätä miettiä vähän, että täällä ei ole varmaan asemyyntiä. Täällä oli joku tämmönen. Mikäs siinä menee ohi? Joku tyypit menee ohi. Ahaa, nyt se lähti lentämään se tyyppi johonkin. Sehän outo tyyppi oli. Onko täällä asemyymälä? Siinä on joku tyyppi. Tällainen pelaaja toi Sukeretski. Tää on joku pelaaja. 16 levelin pelaaja. Kun vielä. Mitähän täältä sais? Jaa. Tässä tavalla ukkoille mitään myytävää. Mitäs meidän rahatilanne on? 12 hopeeta, 48 pronssia. En oo pelannut pitkään aikaa varmaan kuukauteita peliä. Nyt on muodossa tää peli. Seuraava osa tulee vasta kesäkuussa sitten. Mitähän tässä tekis? Ai mun täytyis varmaan saada se. Jännästä ei oo vännä. B:stä ei oo B. V. C. C oli se ukko. Meillä on housut tässä, niitä housuja. Mikäs tää asetilanne on? Täällä on se ase 2.7. Pitäisikö ottaa? Nyt tänne tuli joku tyyppi, joku 8 levelinen tyyppi kans aseostokselle. Nyt se lähti pois. Mitähän meidän tää tavaratilanne, mikä toi on? Ranger 211. Meillä on toi pyssy, mutta ei se ole toi pyssy. Toi on 25 ja 33, 35 ja toi pyssy on 30. Missä se myyntipuoli on? Osta. Nyt tuli joku toinen tyyppi, joka on 8. Tää sama. Tos vois myydä. 26 on toi. 25 damakin olis toi. Leveli 2 rekuisti, toi on. Pitäisikö se? Kannattaisiko se?
Tää on leveli 4 ja meidän toi ase on leveli 7 tosin. Leveli 7 ase on toi. Toi on leveli 4. Mitäs silloin sitä myydä täällä? Täällä ei oo pyssyjä. Item 8 ase. Kahdeksikon joku, mikähän tää on? Kahden käden miekka ja toisen on kahden käden ase. Tossa olisi 2-5 yhden käden. 3-7 level 9. Kyllä me pitäis jo 12 leveliä saada näin käyttää. Yhden käden 2-5. Jaha. Onks toi mites tää on? On siinä muita. Mikäs toi on? En tiedä. Jaa. Hunter, mikäs tää Hunter jo? Ai jaa. Kahden käden, pitäisköhän tota myydä näitä tavaroita pois. Mikäs toi oli? Se oli se jousi. Voisko jousta myydä? Kannattaako sitä myydä, mutta toi on vähän toi. Tää on leveli 4 vaan, että joku leveli 7 toi oma. Mä panen tän myyntiin tohon. Saa siitä 12 aika huonosti, mutta saa vähän tyhjäksi tätä varastoa. Mikäs tää on? 1/4 leveli 9 tommonen nuija. Aika huono mase kuitenkin, että 1/4 ei se oikein mase ole. Aika huono teho, vaikka leveli on hyvä, mutta damaken saaminen. Damake on aika huono, myydään sekin pois. Siitä saatiin 72. Tässä muuta täällä on aseita, onks ne aseita? Toi on, onks tää joku kilpi? Ei näistä tiedä aina mitä ne on. Armori. Tää on kauheesti aseita, kyllä. Tossakin on, toi on aika hyvä. Kahden käden joku 5-8-9 levelinen. Housut, 7 levelliset housut. Niitä ei varmaan tänne voi myydä. Tää on asemyyntiä. Se on 10 levelinen. Se on jalkineet. Se on 9 levelliset jalkineet. Meillä on 10 levelliset jalkineet. 7 armori, onks toi parempi armor kuitenkin? Toki ymmärrän näistä. 5 leveliä, tässä ei oo niinku 3 armoria, vaan tossa tässä on 7 armori. Eli toi leveli varmaan niin tärkeä olekaan ehkä kun. No, joku ase sitten, mitäs se myy sitten? Tossa olisi miakka. Kahden käden on miakka. Olisiko se yhden käden tommonen? Tämmönen yhden käden tomahawkki. Vai yhden käden miakka. Tässä olisi yhden käden miakka. Hinta 4 hopearahaa. Saisi toisessa käyttää kilpeästi. Leveli 7. Toikin on. Tuossa olisi damage 2-7. Speedi on nopeampi tää. Se hintavampikin gladiutus. Jos mä otan tän. Mä panen sen toho. Ja sinne meni rahat. No, se voi olla parempi kuitenkin. Mä kahta pyssyä tarvit kuitenkaan. Mulla on yksi pyssy. No joo, mitäs mä ton kanssa teen? Ton kahden käden. Se on kyllä aika hyvä leveli, nuija. Joo, en tiedä. Mä tiedän mitä nää on, kun ei osaa englantia niin hyvin, mutta mitä näitä sitten tehdään, onko näin tarpeellisia vai onko nää vai eikö nää. No joka tapauksessa laitetaan toi kiinni. Mennään sitten seuraavan tyypin luo. Mikäs tää on? Mitähän tää antaa? Ahaa, täällä on tarvikkeet näitä. Se on 3 rivillistä. Jaha. Tosta sais 10 levellisen haareskan. Mulla on nykyään 10, mullahan on tommonen.
En mä tol tee mitään. Mikäs toi on? 9-levelinen. Tommonen. 5-levelinen. 10-levelinen. Onks tää sama kuin tää vai onks tää joku muu? Ei näin. Tää on mikäs tää peltti. Onks noi pelttejä? Ringeri ja fingeri. Haisti. Onks tää joku vyö? Heari. Tää on ainakin kuvas päätyä. Joo, tossa olis haarniska, kymppi haarniska. Viitosen haarniska, tossa on vitosen. Toi on 10 levelin, tommonen. 2 armoria. 3 armoria. Housut. Meidän housut on 10 levelin housut. 10 levelin ja 4 armoria. Tuolla on joku splitritsi lisäksi, 55, rekuiris 5. Niin, no se on. Ei toi okei. Okay. Se olisi vähän paremmat housut, ei se. Tossa toi on 5, 3 armoria, toi ei ole. Joku tyyppi tuli 6 levelin siihen. Kymmenleveliset kengät. 5 armoria. Tää on parempi kuin mun kenkäni. Otsit. On 3 armoria, tuolla on 5 armoria. Joo, mähän voisin tota... Laitan ton. Kengät tonne. Nyt ei vaan tiedä oikein, onks toi mikä sain toi oli. 10. Mail. Mikähän tomma? Se on 7 levelin housut. Mennään sit tonne. 7 levelin housut ja 5 armoria. Mä en tiedä, kun siinä on parempi armori. Tuo vanha, 3 armoria. Tuo on 5 armoria, tuossa on 5 armoria, tuossa on vaan 3 armoria, tuossa suoja, tuossa. Tuossa toimilla pois. Toimilla pois. Mitä ei ole? Tää ei joku. No niin, jos me ase otettais tonne, tuonne ase tonne ja mennään toi vaikka toho. Miakka toho ja... Nyt ei vaan saako se, ei sit saa siihen. Ei sit saa sieltä, sieltä on, mutta... Miks nyt saa ton sieltä ja... Kymmenen levelin. Onks meillä tommosia 9 levelin ja 3. 10 levelin ja 5. Onks tää? Onks nää toisiinsa vaihdettavissa? Ei, on ne. Halusin vaan tietää, että vaihtuuko nää toistensa kanssa. No niin, tän voi sitten myydä varmaan pois, koska tää on 9 leveliä armori 3 ja toi on parempi. Joo, se voi panna myyntiin. Pannaan se myydä se pois. Saatiin siitä. Saadaan vähän tilaa tänne. Turhia tarvikkeita. Pyssyä ei vitti myydä pois. Jää toi jo. Se on joku peltti. Mikä on peltti? Ahaa. Sen sai tonne. Se oli peltti. Siinä ei ole mitään vielä ennestään. Mies tää on? Tätä ei saa, kun siinä on punainen. Siinä on teho, vahva toi haariska. 10 levelin haariska. Meillä on armori olisi 10, meillä on 8 omassa.
Ei voi sanoa, mikäs tää oli? Tää oli kahden käden tota. Vaihdetaan tähän. Saatiin semmonen kirves. Tää olisi kyllä parempi, mutta nyt kun emme voida käyttää sitä. Joo, tähän voit vaikka siirretään toi tonne aseosasta sinisiin. Sinisiin lautikkoon vaikka aseita sitten. Toi ei oo ase, toi on. Mitäs muita aseita täällä on? Aseet kannattais pitää melkein samassa laatikossa. Ei oo ase. Mikäs tää on? 9 levelin. Mikäs toi on? Joo, tää kannattaa 9 levelin toi. 7 ja toi on 10, armor 8. Toi on 9. 9, 7, 70, 74. Se on kaikessa jäljessä. Me voidaan myydä tää pois. Se ei tehä siinä mitään. Mikäs tää on? Aha, itke jalkine. Se on itemi. Mut sit ei me voida käyttää, kun se on noit tommosia punaisia. Mitä se oikeestaan? No en tiedä, niin olisiko se sittenkään. Jalkineet, kengät. Olisiko tuon kenkiä? Mikä tää on? Ahaa. Tätäkään ei voi käyttää, kun siinä on toi punainen. Mail. Kenkä. Hieldi. No se tonne. Toi on joku ase. Tommonen kahden käden, mikä tää on? Tämmönen. Tää on tehtävä juttu, liittyviä. Mikähän tää on? Ei yritä mihinkään. Toi on housu. Housu, 7 leveli, 5 ja 5. 10 ja armo. Tuo olisi kyllä parempi armori tossa, mutta leveli ei. 50. Level 2 rekuiri housut. Tää on rekur 5. Tästä on 26 kuparirahaa ja tästä hausuista jo yhden hopeerahan. Nyt nää on varmaan arvokkaammat housut, nää on level 10. Eli noin housut vois periaatteessa myydä pois. Koska ne huonommat housut. Tää on pois. Vähän tossakin. Tuon haarniska on 68 ja meidän haarniska se on 99, eli meidän haarniska on arvokkaampi kuin toi haarniska. Level 10, 75, armori 8, level 5. Se on samaa luokkaa muuten, toi kesti on aika samaa. Meillä on vähän armori heikompi toi, mutta me ei voida käyttää sen, kun siinä on toi maili. Voitais oikeastaan myydä se pois, niin saadaan tilaa tänne. Ei me voida käyttää sen, niin kuin tuossa on punainen. Ihan turhaa ottaa sit tuo, jos ei niitä voi käyttää. Saahan ne ostaa uudelleen sitten, kun niitä voi käyttää. Nää tämmöset, niin 9. No toi on level 10 ja tää on 7 armorin. Sitä ei voi käyttää, tossa on 5 armoria. Rekuissa 4, meillä on rekuissa 5 armoria. Tässä on 7 armorin peetti, mutta siinä on toi maili. Joku punainen maili, en tiedä mikä se on, mutta meillä on parempi leveli. Armori ei kyllä ole parempi. Siinä olisi parempi armori. Näissä kaikissa on punaisia. Niin. Maseika ei voi käyttää. No, 6-9. Level 9. 3-7 yhden käden, siihen saisi. Täällä ei ole kilpiä myynnissä. Mikä tää on?
Tää on joku peltti. Se on tommonen 10 leveliä toi. Tää on 10-3 ja tää on... Tää on... Toi peltti olisi parempi kuin mun nykyinen peltti on 9-3 ja tää on 10-4, eli tää olisi parempi peltti kuin mun peltti. 10, toi on paras näistä. 2-3-4 onhan se hintakin enemmän. Voi katsoa vaikka tuolta onko tuo pelttejä. Toikin on peltti, se on 10-3. Jaha. Kymmenen kolme on toikin, mutta toi on niinku parempi kuin mun nykyinen. 10-4 on toi. Mulla on noita Duralitelejä 25-25, tätä ei tässä oo. Oikein tiedä nyt taas. 4 armoria on tässä ja tossa on vaan 3. 10 Lothi. Leather. Lothi. Tähän no, onks näitä on sormuksia sit? Rinkkereit. Kilpee. Onks tää tuttu yhden käden? Onko siellä? No ei se varmaan, kai se kilpi on, kun se on kilven näköinen. En ole kilpiä laittaa, no kilville ei tee mitään tässä. Ne on kaikki vähän semmosia, että ne ei tee mitään, kun on joku punainen merkintä. Ei oo, kai jotain oikeuksia sit. Mites toi on maseeks, sekin on punaisen. Malakiitti vaikka tonne. En tiedä mitä nää on. Oho, ei sit saada. Mahukkaa sinne. Näitä ei mahdu enempää tuolla. Joo, tätä ei varmaan. Nyt ei tiedä, että ostaisiko tän ja voisihan sen ostaa sen sormuksen peltin. Eihän totta, että pois myydä. Olisi kuitenkin parempi sinne. Mä otan sen sormuksen tohon kuitenkin. Ja vaihdan ton sormuksen tonne ja panen tän sormuksen tohon tilalle. Se kerran on parempi. Se on 2525. Ai nyt se tuli tohon toi 2525. 10-4, 25-25 ja 10-9-3, 25-25-4. Ei ton voi myydä pois ton. No joo, se olikin tämmönen. Mikäs tää on kyllä? Tää on kyllä level 6 peltti. Joo, se on siinä samaa. Level 6, toi oli 10-4. Tää on, tässä olisi kyllä 5 arvo, 20-20. No en tiedä. Ei sit voinutkaan laittaa siihen. Siinä on punainen maili. Se vähän voi myydä pois sitten. Ei sit voi käyttää. Käyttökelvoton. Onko se rikkoutunut vai mikähän siinä on? Se on tommonen punaisen. Näitäkään oikeastaan tee mitään, kun näitä ei voi käyttää. Kun näitä on 2, niin melkein tää on heikompi kuin toinen. Niin tää heikommin myy pois. Ei sit tee mitään. Nyt on turhaa niin paljon pitää, niin sit. Niitä ei voi käyttää. Noi on semmosia, mitä ei voi käyttää, noi punaiset. Pannaan ne punaiset tonne. Tote ei voi käyttää näistä. Nää muut on semmosia, mitä voi käyttää.
Tote ei voi käyttää. Me siirretään noit vaikka. Noit. Siirretään niitä tonne ylöspäin, mitä ei voi käyttää. Niin. Mä tohon ylimpään alueeseen meni, että sekoita sitten. Mitä täällä on semmosia, mitä ei voi käyttää, missä on punaista? Tote ei voi käyttää. Miks tää mitään semmosia, mitä ei voi käyttää? Tuossa on joku punainen merkintä kans. Mä se tonne. Muissa ei näytä oleva. Nää on aseita ja... Joo. No joo. Mitä se on siinä? Eikö se ole siinä? Ja se menee seuraavalle ukkelille. Montas näitä oikein on? Mitäs tää myy? No. Täällä ei oo mitään. Onks mitäs tää myy? Kaikki on punaisena. Sillä ei oo mitään mulle myytävää. Kaikki on tämmösiä mail punainen. Mä en oo saavuttanut näitä punaisen. Niitä saa ostaa sitten tosta, jos niitä. No ei tässä ole. Tästä ei voinut mitään tehdä. Entäs tämä? What's on your mind? Tällä on. Tää ihme, mitähän nää on. Koalia. Trunksluksia. Jaa. En tiedä. Ei se ainakaan mitään semmoista. No, saatiinhan me nyt sitten vähän. Mistä toi B oli toi tavaramme? Saatiinhan me sinne sitten vähän tota... Vähän tilaakin, että tuli kerää jotain tavaraa, niin saa kerättyäkin tänne jotain taas. Joo, mites tää on? Ahaa, joo, sen saa siihen tilaan. Mikä mä laitan sen? Tää toi takaisin toi miakka. 9 miakka, mikä tää oli? 2 käden 8. Kahden käden toi akse 6. Ai niin, me voitais oikein vielä kattoo. Mä voisin vielä kattoo vähän näitä. Tossa ei ollu, mut minkälaisia aseita? Onks näin mitään aseita, mitä vois? Ole ollu mitään, mitä ostas. Entäs tämä? Here there. Tää oli niitä. Tässä ois ho... Ei oo toikaan. Mikäs toi nyt pitäis melkein olla? Minkälaisia meillä on nää 10 leveliä? Toi on 6 leveliä ja toi kloakki. Onko se joku viitta vai mikä liian? Se on tää viitta tässä takana selässä. 6 leveliä peltti. Eli aina 10 leveliä alle ei näytä anneta miettiä. Mikäs tää oli? Tää oli peltti 10-3 ja meillä on 10-4. Sit ei tää oli... Housut on 10. 10-5 olis toi ikä. Toi meillä on 10-8, toi 10-4. Mennään sitä eteenpäin. Toi 10, aika huono. Täällä ei taida 10 olla. Tossa on 10-8, semmonen meillä on jo semmonen. 10-3. Ei oikein oo, ei noista oikein mihkään. Toi on 10-7, noit housut. Meidän housut on... Niin, tässähän on todellakin... 10-7 housut. Ja meillä on 10-4 housut. On tos toi spiritti, mut tekeekö siis spiritii sinne niin paljon kumminkaan? Toi olisi kyllä houkuttava. 10-7 armori olisi kuitenkin 7 tossa housussa. Se panssari olisi olla. Kengät 10-5 ja 10-5 sille ei oo. 10-5 ja
10-5, silloin 10-3 ja... No toi olisi ainoa. Paljon se maksaa 4-4-8, justi riittäisi rahat vielä. Mä tain ottaa ton panssariksi. Tuohon mä asetan se. Tää ei edes punaiselle. Sen saa, siinä on 10, nyt siinä on 10-7, 55-55 ja meillä on 10-7. Joo, mä voisin tehdä silleen, että siirretään vaikka toi laukku tuossa pois. Mä voisin tehdä silleen, että mä otan ton housut tonne, noin vihreät housut tohon ja painan nää housut tänne. Joo, nää meni aika hyvin. 10-7 housut, ne on 10-4 vaan toi. Spiritti siinä kyllä on, mutta... Tekeekö siinä spiritti oikeesti mitään? Voihan se varalla olla ne housut siinä. Varahousut housuina siinä vielä. Onhan vaan saa vaikka tuohon sitten ne housut. Joo, ja laukunkin laittaa tuolta takaisin. Laukunkin laittaa tuohon takaisin. No niin, nythän meillä on tilaakaan. 6 latilla. Ja mä tiedän viittiinkö tuot housuja nyt myydä. Kes tää? Siinä on leveli tommonen. Mikä tää? Ja nyt se me ei saa ostettua. Se on tota sieltä. Ei vittua. Mikä tää? Mikä siinä tuli? Häh? Uusi leveli. Eikö se nyt siirtää nyt mulle niitä? En mä halua niitä tosta. Nyt se siirti ne mulle. En mä halua sit tänne. Mä takasin sen sinne. Se yrittää siirtää niitä mulle takasin. En mä halua niitä takasin. Watch your back! Pidä hyvänä sinne. No lähetään sitten. Miakka kävis. Ei tiedä. Miakka taistelu. Tietysti pyssy on kyllä parempi tietyllä tavalla, mutta jos se on lähitaistelu kuitenkin, niin se on vähän vaikea se pyssyä taistella sitten. Pyssy taistella. Minkälainen meidän pyssy? 10-3-7, toi on... Tuo on pienempi, tuo pyssy on kuin 2-5 ja toi on sitten olisi 2-6. Tuo olisi 6-8 toi kyllä. Tämä on tämmönen kahden käden kirves. Kun mä ei olisi kilpeä nyt, niin voisi olla järkevä ottaa tuonne kahden käden kirves tuohon kuitenkin käyttöön. Eikä vaihtaa se tuommoiseen kahden käden kirveeseen. Vähän pitempi varsinkin, kun se on... 3-7 toi ja tää olisi kuitenkin 6-9. Kun meillä ei ole sitä kilpeä ostettavasti, niin saa sitten hyötyä enemmän. Mitä tommosen vaikka tossa? Jaha, mikä se sitten lähdetään tässä taapertamaan nyt, että ML-kartta. Meillä olisi tehtävä tuolla 1-2 alueen tommonen... En tiedä mitä se siellä... Rautavuori. No siellä on, niin, no siellä on 6 helmeä peli. Taitaa olla liian vaikea vastustaja siellä ykköskakkosessa. En tiedä nyt. Pitäisköhän sitä mennä rautaporttiin, kun siellä on aika mielenkiintoinen se rautaportti kuitenkin, niin... Lähtis sinne rautaporttiin, tännekö se mennään? Mennään sinne kattelemaan. Mitä siellä, jos siellä on kauppoja, niin voitais... Voitaisko löytää sieltä ehkä jotain mielenkiintoisia kauppoja sieltä rautaportista. Rautakaupungista. Siellä olisi varmaan voisi olla, jos sieltä saisi parempia aseita vaikka. Kävellään sinne kävelleen, eikö viitti mennä nyt tota... Mites tää meni sitten? Täytyy tutkia vähän. Tää menee istumaan. Tää menee Z-al ottaa aseen kättolleen. Joo, Z-al ottaa aseen sitten tohon, että saa Dunmorokki. Mennään sinne. Voidaan jäädä sinne rautaporttiin.
rautakaupunkiin jäädä sitten. Mikäs se oli se kartta tosta ämmästä? Joo, menikö se toi tonne päin se rautakaupunki? Joo, mennään Iroporgeen, eli rauta on Ironiin. Ironiin mennään sinne. Tuolla on rautakaupunki tuolla. Tuolla noin sinne. Pääsis tietysti lentämällä kiinni. Mutta ei se. Joudutaan varmaan taistelee tie läpi sinne. Mennään vaan kävellen, kun ei sitä. Tai me sinne mennään. Joo, me ollaan kohta portilla. Mitäs puluja? Joku kana. Saako kanan tapettua? Mites me tuon Zetaa tohon? Mitä otakkaa tätä? Tapa nyt se. Hei, tää suostu hyökkäämään. Mitä se? Rattakin. Hei. Millä mä voin hyökätä? Millä sä lyötät? Ei lyö ollenkaan. No. Jos ei se suostu kanoja lyömään. Rautaportti. Irrat, siittyy Iroon. Ei tästä ajattelunutkaan. Nyt me mennään tänne pimeyden valtakuntaa. Nyt täytyy vähän katsoa siitä kartasta. Mistä? Se on tuolla alhana toi Cates of Vorrange. Tää on mielenkiintoinen. Mä alan tutkimaan, mikä tää on tää rautakaupunki oikein. Vähän perehtyä tähän rautakaupunkiin. Mä vieläkään oikein hahmottanut tätä. Tää voisi olla semmonen mukava, mielenkiintoinen. Tää on tämmönen. Tästä pääsee kahteen suuntaan tästä alussa. Lähtee vaikka oikealle ensin. Mites tää menee? Tää menee tolleen. Mikä toi on? Meni joku tyyppi. Niin, kuka se on? Joku 37 levelinen. Ketä on? Kana. Uhuu, kana. Ei varmaan voi tappaa. No se ei uskota. PvP-taistelija. Niitten kanssa saa tapella sitten. Saa luottaa PvP-moori, mutta me ehkä näin noitten kanssa saa. Tuosta meni joku tyyppi 100 levelinen ohi. Tää on siis aloitustaso. Tää menee joku tyyppi, tuolla on jotain tyyppejä. 79 ja 96 levelisiä, juttelevat keskenäisiä. 79 ja 96 leveliset. Kaas tutut juttelee siellä kesken, toinen lähti toiseen suuntaan juoksemaan ja toinen jäi tonne toi. Tuo tulee joku. Jaaha, mitäs me sitten katsotaan? Me ollaan tossa siis. Niin, me tultiin tohon, me katsotaan nyt näin päin tätä kehää. Kehää. Tää voisi tietysti kiertää. Tossa on toi oranssi, tossa tommonen pitkilainen menee tossa äsikistä hiireen. Me ollaan tossa nyt tänne. Jos kiertäis tän alueen tästä ympäri ja katsois millainen tää on. Tai kävelis tänne tonne päähän. Onko se tässä jotain putiikkeja tässä? Niin on, tää, siinä on heti matkalla ensimmäinen putiikki tossa, niin kävis katsomassa noin kaikki putiikit tosta matkalla sitten. Tässä näin, että
Otetaan vaikka tää putiikki tästä ensimmäinen. Katsotaan mitä täällä on. Tässä putiikeissa. Mitä nää pitää sisällään tämmöstä? Vaikee ajatella. Tutkia oikein tää Iron. Ai. Tutkia oikein tätä vähän kattoo. Tätä ei voi kääntää. Tänne voi just se. Voihan se kääntää. Ei se palaa takaisin. Mikäs tää paikka? Mutta asemyymälä. Otetaan aseita. Kokeillaan. What's on your mind? Ei ollut mitään. Goodbye. See you soon. Mitäs tää? What's happening? Toi tyttö ei halua jutella. Well met. What. Panna ihan... Ai jaa. Ikoni. Ahaa, siinä on... Mikäs tää 92 levelin ilmesty toho? Ahaa, tää maksaa 10 kultarahaa, ei mulla oo semmosia rahojakaan edes. Onks mulla kultarahoja? Eihän mulla oo kuu... Ei mulla oo tämmösiä rahojakaan. Ei kun se maksaa 1,28, no niin sehän maksaa. Vai onks mulla itte 1,28, mä muistan. Mitä mulla on rahaakaan, että... Pannaan se B tohon. No 1,28 rahat, tää maksaa 10 kultarahaa, ei mulla oikeesti näitä rahaa. No kiva katsella, mitä ei pysty ostamaan tämmössä. Tää saa tunnuksia laittaa, ikonin tohon. Mikäs tää, saaks tää väriä vaihtaa sitten? Ahaa. Asua voi tässä. Oranssi. Joo, ei mennä osteta. Nyt se on kiukkunen, kun me ei ostettu. Ei me osteta, kun meillä on raha. Niin vaikka yksi hopea raha. Mutta tulihan katseltua, mikä tää paikka oli. Täällä ei mistä muuta ole. Tässä voi asusteen. Se oli ensimmäinen. Tuolla on se portti. Tonne menee näet. Sinne hävisit äijä tyyppiä. Toinen tuli tuolta. Tosta pääsee pois. Sitten jos haluaa siis kotiin. Tosta pääsee kotiin kävelemällä. Tosta portista. Se on hyvä tietää mennä, että tuolta The Cates of Iron Forgesta pääsee kotiin. Se on hyvä homma tietää, että sieltä pääsee pois täältä, koska sehän voi olla, että sinne menee taas joku ulos sieltä ja sieltä menee. Tästä tarkkailija. Tuolla menee kaksi nyt tällä hetkellä ulos. Mitäs sillä on kaksi? Ei se mennytkään ulos. Meneekö se ulos? Tuolla on pari tyyppiä juttelemassa keskenään. Tarkkailija. Mennään vähän tonnemmaksi tarkkailija. Tää on mielenkiintoista. Nyt sieltä tuli... Siinä on valtaväylä tossa. Nyt se lähtivät tonne päin kovaa vastaivaksi. Ja tossa on joku tyyppi tossa. Tossa noin tommonen sininen. Joo. Jätetään se sinne. Me ei olla PvP, niin ne ei hyökkää meitin kimppuun, kun ne ei pysty... Niin me ollaan suojassa, kun meillä ei ole PvP. Me pääsen nää PvP, eikä nää pääsen noin muut tyypit hyökkää. Me ei... Yksi tuli kerran takava, että se oli kauemmin aikaa haastamaan riitaa. Olis halunnut taistella, mutta me ei haluta taistella. Mikäs tää? Jännä. Tästä voi tarkkailla tonne selvästi. Ja nyt se jäätiin kiinni tohon. Mitäs tää tapahtuu? Tää hakkaa täällä jotain momumenttia. Tää tekee meille patsaan. How are you? Ei, se oli PvP-mies. Ahaa. Toi tyttö jatkuu tonne alas. Oltais joutu taistelemaan, jos olis PvP. Tää on joku tämmönen. Mistä saa itselle oman patsaan tehdä. Jos voi tämmönen patsas tehdä. Mitä kyky tää on? No. Joo. Sitten voittaa ton PvP-tyyppin tietysti, niin...
Joo joo. Mitä oikein mitäis tänne? Joo, täällä tämmönen patsaspaikka. Semmonen. Mitäspäin tää mennään? Tonne päin lähtee. Tää pyörätään, kun tää kulkee täällä. Tonne alas ei para pudota. Tonne alas, missä tuo laava menee. Tonne laava. On siellä tommonen ritillä päällä, että jos sinne putoo, niin ehkä ei putoo ihan sinne asti. Ei sinne silti kannata putoa. Mikäs tää paikka? Siinä on portti. Ei auke portti. Mikäs tää on? Siinä on kans joku lukollinen portti. Ehkä ne aukee sitten, kun on päässyt levelit eteenpäin. Katellaan täältä, mistä täällä täytyy kiertää nää kaikki paikat ympäri. Ei näitä muuta. Tossa on joku putiikki. Hei rotta! Terve pikku rotta, kaatto, siisi kipittää pikkunen rotta. Mikähän paikka tämä on? Siinä onko? Tuossa täytyis ostaa uusi karhu, kun löytäis vaan jostain karhun itsellä. Mikäs tää paikka? Siellä on vuode. Tänne voi siellä yöksi. Siinä on vuode. Tää on joku maku. Tässä on joku hotelli. Mikäs tää menee? Ahaa, täällä on jotain. No ketä? Tommonen... Se on tai... Tässä on tämmönen, josta voi katella tonne alas. Näköala taikka. Ahaa. Tää joku kääntää tälle, niin voi katsoa. Ei meillä ole, kun meitä haluttais karhu takaisin, mutta me... Tiedän mistä sitä pääsee alas, tuo trappu siellä. Nyt olisi karhua, tuosta tuohon saa varmaan... Siihen saisi yöpyä, ei paljon kelloa. Aika menee kyllä, että voi vaan... Että normaalisti, kun tänne tunnissa paljon vielä mitään ehdi seikkailla. Tähän ei voisi jäädä, jos nyt tunnin lopettaisi, mutta en tiedä vielä. Lopetanko vielä ihan. Tännehän voisi tietysti jättäytyä. Tähän paikkaan voi jäädä yöksi, jos haluaa. Siis tommonen paikka, tuolla oli sänky, mikä voi jäädä yöksi, vaan muistaa enää kohta tätä paikkaa. Mennään seuraavaan. Missäs me ollaan sitä nyt kartan mukaan? Ahaa, siinä on portti. Meidän periaatteessa tää raput vielä kattoo ylös ja sitten lähtee ilmeisesti tosta vastakkaiseen puolelle. Tosta alkaa uusi alue, tosta alkaa tää alue. Tässä me menisin toista puolta takaisin ja kiertäisin nyt vaikka tän ympäri. Tähän voi mennä sitten nukkuu yöksi. Sitten seuraavalla kerralla jatkaa seuraavalla tämmöisellä elivärisiä alueita, niin tutkia näitä alueita. Mitä näissä sisällään pitää tää koko paikkakunta. Tää paikka, se on se. Tää on aika tärkeä kaupunki tää Dunmorgor. Tää Ironforge, kun tää paikka, kun tää on justiin lähellä kotia. Tää on keskeinen kaupunki, tämmönen rautakaupunki. Että tän kun oppii tuntemaan, niin sitten tuntee jo aika paljon tästä ympäristöstä niinku. Tietää sitten, mitä täältä saa. Vain tutkimaan kaikki paikat, että voi tietää, mitä saa. Aseita ja mitä uutta. Täällä on aseen näköisiä. Mikäs myymällä tää on? Onko tää joku ase myymä? Siinä on jotain aseita. Täällä on jotain juomapulloja. Jatkuuko tää ylöspäin tää? Mä pitääkö noi aseita? Onko tääkin joku nukkumapaikka? En tiedä. Täällä on jotain aseita. Onks... Täällä on kuin tuoli, missä voi istua. Nämä on... Tännekin voi jättäytyä nukkumaan, jos haluaa sitten. Tuoli. En tiedä sitten, onko nämä semmoisia, että näihin voi jättäytyä, että kukaan ei näe sua sitten. Sä lähdet pelistä pois ja sitten sä taas tuot uudelleen takaisin. Että vielä... Laitetaan rekisteröityä. Ei ollut siellä paikassa. Mikä tuo menee tuolla? Uhuu, toi tuolla. Jännän näköinen. Joku 58 levelinen. Jätetään toi alue myöhempää kertaa. Tuolla on joku sen. Mennään tänne vastakkaiselle puolelle. Mikä tää on? Aletaan käymään takaisinpäin. Ja toi ei astu tonne päin. Tää on kans vuode. Sänky tos tohon voi mennä yöksi varmaan.
sieltä, siellä on näköalapaikka vaan. Katsotaan näköaloja, jos haluaa joku katsella. Ei, mistähän sen saa sen? Me siis tultiin tonne päin, me ei mennä. Mennään tänne tonne päin. Ilman karhua mennään. Tonne ei pääse, se on lukos. Ja katsoo, ettei jää mitään portteja kattomati. Toi laava tonne ehkä ei putoa, mutta ehkä sieltä ei pääse pois. Toi on lukos. Karhu oli kiva kyllä, mutta ei, tossa on joku. Tossa menee tonne toiset ja tonne toiset. Tänne menee joku. Mitään myymälle kyllä oli, että mikähän tää vaikka. Joo, tässä. Puoli tuntia vielä otetaan aikaa lisää. Katsotaan sitten. Puolitoista tuntia. Täälläkin on tämmösiä pöytiä, mutta ei täälläkin tää oo. Tohon kai pääse. Nää on tämmösiä, kuinka sen sanois, vähän niinku semmosia, että ei ole liian helppo päästä joku kohteeseen, kun pitää kaiken maailman turhan paikan kiertää. No, joku muukin joskus alkuaikoina kiertänyt ja huomannut, että ei enää mitään on, niin kukaan ei enää tuu tänne. Muita ei näy. Mitäs sitten? Tos lähtee toiset portaat. Tää menee joku yli. Se menee rotta. Sitten, joo, mennään nää portaat ylös. Vähän vaikea kun näppäimistö. Se on yrittää kääntyä. Ahaa, siellä on joku pikkuukko. Toi. Mitähän tää on? Good day to you. Aha, täällä on jotain tavaraakin myynnissä. Ensimmäinen tavaramyyntipaikka. Tää myy koalia. Tänne saisi myydä varmaan niitä. Tät voisi ostaa varmaan sitten kans, että jos haluaa jotain, jos joku tavara puuttuu, mutta nääkin varmaan täytyisi kirjoittaa joku paperille, että tämmösiä tavaroita on tää saatavilla, että siinä paikassa myydään semmoisia tuotteita ja sieltä voit sitten mennä hakemaan ne tuotteet sitten, mitä tarvitte. Että joku tehtävä kysyy jotain tiettyä tuotetta ja pitäisi hankkia semmonen, niin sit voi sieltä, näkeekö ne tosta listalta kans, että mitä sä tarvit. Voihan se olla, mutta ei nyt jaksa oikein sitä kattoa. Mä pidän pikku tauon tässä, mä käyn vähän tuolla ja tässä näin vähän ottamassa juotavaa vähän vettä tässä, niin pikku tauko tulee nyt. Joo, selvä. No niin, jatketaanpa sitten. Mitäs täällä oli sitten? Ei me varmaan noita osteta. Meillä on tänne voisi ehkä myydä kuitenkin niitä kaikkia turhaa. Turhia tavaroita pois, jotain. Sitten ne onkin tarpeellisia jossain.
Kevelskittejä. Katsotaas tosta B:stä, onko tää, mitä nämä ovat. Toi tarvis Windesple, Lok Modania. Toi tarvis Rebor Lirnam. En tiedä tästä näistä yhtään. Oho. Vuodeni. Helmen of Red Slainia. Forens Montai Pedere, Command Narsi Klaini. Wind Pingles, Lightsers Mesin, Lok Mordan. Vaikea sanoa. Tapauksessa sieltä saa ostaa sellaisia tuotteita, millä ei kyllä nyt tee mitään meikäläinen. Selvä homma. Ei olisi kiukkuna, että en ostanut. Jotkut ei tykkää oikein, että en osta niiden tuotteita. Ainakin siitä saa tuommoisia ostaa, tuon ostopaikka. Muistaa vaan, missä kohdin nämä oli tämä ostopaikka. Ai pitää, jäi. Pitkät portaat tästä alas. Mikäs päin mä olen matkaa tonne päin? Joo. Tossa menee tyyppejä. Siinä on jotain tyyppejä. Toi juttelee toi. On 10 levelisiä kaveja. Tähän on kauheasti porukkaa mistä. Täältä. Onko tuollakin joku? Nyt pitää katsoa karttaa vähän. Joo, täs pääsee M. Siinä on joku. Toi mikä? Tää. Eli se lähtee käytävä tonne keskelle, ei me sinne mennä. Siitä pääsee käytin, on vartija sen takia varmaan. Siinä on vartija varmaan toi ukkeli tossa sen takia portiin, kun siinä on käytävä pois. Eikö 6-levelinen? Tossa on joku 51-levelinen, 30-levelinen juttelee keskenään. Ja tää on joku 46-levelinen, noin on keskenään juttelemassa, noin kaksi. 51-levelinen pelaaja, 30-levelinen pelaaja. Naama tos, toi lähti kävelemään jo. Pomppii siinä mennä 40-levelinen. Ja 60-levelinen ja 17-levelinen ja 64-levelinen, 64-levelinen ja 96-levelinen ja 100-levelinen ukkeli seisoo tuolla ja toi joku kunnan. Minä vetän. Me ollaan 12-levelinen. Jep. Mites täällä? Aseita. Mites tää alakerras on? Asekauppa löytyi täältä. Joku asekaupan näin. Siinä on myyjät. Myyjät, asekauppa. Siinä on myyjä PVP ja PVP. Mites what täällä? Can I get for you today? PVP 30. Asekauppa. Mites tää myy? 1/3. Aika huono ase. Toi 4. ase. 3. ase. 7. 5-9 oleva tommonen. Mites toi on? Meillä on 1/4. Koskaa tää myymälä tyhjenisi. Kaksi paikkaa enää myydä. Aika heikkoja aseita on täällä.
Tuossa on 937. Samalla mun voi jo. Joo, eipä siinä oikein kummosta. See you soon! What can I get for you today? Ei oo auki se puoli. Ei oo oikein kummosta. Huonommat asiat on vaikka aloittelijoille sopivia. Mennään jatkaa matkaa. Ai niin, kello piti laittaa. Puoli tuntia lisäaikaa vielä. Puoli tuntia vielä lisäaikaa. Sitten on puolitoista tuntia tai sinne päin. Mites toi oli tuossa? No toiseen puolelle kun me tultiin. Täytyy katsoa vähän tosta kartasta missä mä olen. Joo, me lähdetään tonne päin jatkaa matkaa. Sieltä toiseen puolelle. Toi... Ei ole vielä keskittyä. Tossa kun se on se aukko, mistä porukka menee sisään. Tostako se on? Tässäkö se on se ulosmenoreitti? Ilmeisesti. Ämmä. Jooha. Tää paikka. Talk to me. Häh? Ja tää on? Tää otetaan tämmösiä itemes lotes. Item pankki. Tää on joku pankki. 100 kultarahaa. Osti 10 hopea rahaa. Ei oo rahoja tämmösiä. See you soon. Köyhällä ei oo tämmösiä rahoja. Mikäs tää tyyppi on? How are you? Off with you. Rosvot tarkkailee siin. 49 levelin pelaaja ja 4 levelin pelaaja. Miks ne tonne päin kattelee? What can I do for ya? Ei oo 10 hopea rahaa. Tänne voi laittaa jotain. Joku pankki. Ehkä tavaraa. En tiedä. Pankki holovi. Paklotseja. Itemit lotseja. Saaks tänne laittaa niinku jos mä... Mut se maksaa 10. Purkhaa se 10 hopearahaa. Tää maksaaks... Avaaminen pankkitili maksaa 100 hopearahaa. Tai minä tiedän, kultarahaa. Ei mulla tommoista. Safe travels! Toi on... Toinen ukkeli hävis. 79-levinen ukkeli jäi siihen. Täällä on joku kokous. Thank you.
sillä mitä. Ahaa, no toinen tyyppi vielä vieressä. Well met. Ahaa, täältä ostaa tavaraa, paitsi ettei rahaa enää. Yksi leveli, yksi leveli. 17 leveliä saisi tommosen. Kolmen armoriin. Hei, missä P on? Ei sit P:tä pitänyt panna. Mikä se on? Missä se on N? Ei oo N. Ei oo V. C. Siis toi on 17 levelinen kolme armoria. Mulla olisi... Mä en saa käyttää varmaan tuo, kun mulla on 12 leveliä itseä. Mä en tiedä. Tossa on 17 levelinen neljä armoria. Ainoa, ettei tommosia rahoja oo. Tähän on aika tuossa. Täällä on 17 levelinen 6 armoria. 73 armoria. 70 armoria. Toi olis siisti. Aina hintakin on kyllä siisti. 18 hopearahaa. Mulla on kuin yksi. Siinä olisi aika tuottava. 17. Onks toi mun oma tossa vertailuna? Joo, siihen tulee tommonen mun toi pikkusen tohon oikealle puolelle tulee mun oma vertailu, minkälainen mun nykyinen on käytössä oleva. Täällä on 17.10. Level 12. Mikähän tarkoittaa Requires level 12. Mikä on toi Requires? Pakko katsoa sanakirjas. Mikä on Requires? En tiedä mikä on Requires. Enkä huomenna muista enää. Vanhana ei muista enää näitä asioita. Katsotaan nyt kuitenkin mitä toi Requires tarkoittaa. Tarkoittaa se, mä epäilen, että se tarkoittaa vaatimustasoa, että minkä levelin vaatimuksen tasoa sit saa käyttää. Mikä se oli? Requires. Näitä on semmos sana. Miten se kirjoittaa? Ai se on kuu. Mä katsoin se, että OPQR Requires vaatia keskiä tarvita olla tarpeen tarvittaessa. Siis vaatimus. Mikä vaan. Niin mähän sanoin, että se level olisi semmoinen vaatimus. Eli toi vaatii, että siis tämmönen vaatii 12 levelin tason pelaamista. Vähän on 12 leveliä. Mutta että mulla ei ole noista rahoja 18 hopearahaa. Enkä mä saan mistään rahaa tommos summaa. Mä en pysty myymään näistä mitään, että nää ei kerta kaikkiaan riitä, mutta... Nyt näistäkään saa. Näitä ei voi myydä edes. Ton vois myydä. Näitä tehtävänä, näitä ei voi myydä. Tosta saa yhden hopearahaa, jos myy ton malakiitin pois. Näitä osa ei voi myydä edes. Tosta sais yhden hopearahaa. Missä se olisi arvokas? Mistä se tolle rahaa? Mitä saa rahaa? Tossa olisi 1,68 tossa Murdoch. Tossa olisi 2,686. Tossa olisi aika paljon. Nyt täytyy saada paljon rahaa jostain. Niin näistä osasta ei saa mitään. 1,41. Linenkloatista olisi 2,86, mutta ei se riitä. Tommoseen voisi riittää, mutta sitä ei taas. Toi niin kaksi alempi, toi punaisen tulee tämmönen, että se tulee huonompi kuin mun nykyinen. Toi on semmoista parempi kuin nykyinen. Tää olisi parempi, mutta ei rahat riitä. Mitäs muuta täällä on? Tossa tulisi pussaa yksi armori. Ahaa, se tommonen, että kertoo, että mulla on yksi. Tää olisi niinku parempi kuin mun. 9,20 olisi hinta. Tossa olisi 17,7. Nyt olisi parantais kahdella. Paitsi ettei voi rahaa, jostain pitäisi saada sit rahaa. Tää parantais. Joo, siinä olisi semmonen myymälä. Missäs tämmönen myymälä sitten niinku on? Keskellä, tossa oranssin, tossa noin tommonen keskellä myymälä. Siinä pankin vieressä. Aika tuottanut, mitä olisi. Joo, en mä tiedä nyt.
täytyy sitten, kun jos rikastuu, niin tulla takaisin. Onko tää olis tää mitään muuta? Näköala. Ja tossa, mutta en mä tiedä, onko se enää sitten taas tämmösiä tuotteita täältä saada. Tää yläkerta. Ja sit sä myyt. Talk to me. Ei sä myyt, mutta ei, sun tuotteessa on kielletty. Moi. Kielletty. Mites tää on punainen? Ei. Liikkuis viis on. Miks ne on punaisia toi? En tiedä. En mä tässä varmaan tässä pelissä koskaan nousemaan miksi siellä huipulle, koska tää vaatii kielitaitoa. Täältähän pesi ulos. Sitten katsotaan taas tuolla on... Mikähän toi on? Ylläpitää sitä 95 tommosta. Nyt se katosi. Teleportta, sitten se kai pois. Tätä on mennä varmaan tänne päin. Tuosta. Tuolla on joku ihan ihmeen näköinen hippu. Sataheppan ihmeen näköisiä temppuja. Temppuja, hakeeko se vaavaa tosta? Mitä se? Käytävä tonne alas. Tuolta jos putoo tonne, niin pääsee tosta sitten ylös kipuamaan. Ahaa, sieltä pääsee ylös tommos pitkin sitten nousemaan. Tuo luiskaa pitkin, jos tipahtaa sinne. Ei jää sinne sitten. Mites täällä? Täällä on vuode ainakin ja täällä on ilmeisesti täällä on nukkumapaikka. Tänne voi jättäytyä sitten myös. Tämä on samanlainen kuin se yksi paikka, missä mä olin jo. Ihan kuin toistensa kopio. Tähän voisi jättäytyä tohon, jos haluaa ja lopettaa tähän. Tossa se tyyppi on. Tossa se on toi tyyppi. Mitä mä teen se tolleen niin heiluu tuossa laavan päällä? 100 levelin. Hankkiin se jotain... Laavasti imee itteensä, vaan miksi se tossa? 100 levelin, on aika olla rajun näköinen kultalintu tommonen. Siin se ratsastaa jollain linnulla. Lintu jäänyt laavaa kiinni, ei pääse mihkään. Kovan näköinen. 100 levelin, se on kova homma päästä 100 levelin. Kyllähän pitäisi päästä enemmänkin kuin 100 leviliä, että se sekä pitäisi olla maksimi. Jaha, mitähän tuota noita tuossa kartasta, eli me ollaan tuossa päässä vaan. Tuossa on päättyy tää laava-alue tuohon ja alkaa uusi alue tuo, mutta sitä me ei tänään käydä. Mennään takaisin toinen puoli vielä. Juomakuppila. Tää juodaan tai jotain juomakuppila. Täällä on näköala, onks tää sänkyjä tän yläkerrassa. Noihin saa jäädä yöpymään, jos haluaa. Joo, toi on näköala. En vielä ihan halua lopettaa. Ehkä periaatteessa, mut ei vielä. Pitäis tietysti. Haluaa käydä tän alueen läpi, mitä on. Tonne päin matka. Vai me tänne päin oltiin menossa. Joo, takaisin mennään sinne. Mistä käydään tää alue nyt läpi, kun ollaan aloitettu. Tossa on joku paikka. Mikähän tämä on? Ah, olisiko se saa?
Ei. Ei oo mitään tarjoutu. Hyvä olla tämmönen vahvan näköinen lihaksi, joka sukkelee, niin saa olla rauhassa. Auttaa paljon, kun on tämmönen lihaksi, joka sitten se on. Mitäs täällä on? Jos lähtee käytävä jonnekin. Joo, käytävä lähtee tota. Niin tästä pääsee takaisin sinne kotiin. Hei, tuolla on karhu. Mä haluan tommosen karhu, joku. Ei ole vielä kuollut karhu silti. Mä haluan tommosen mulle se karhu. Mistä mä saisin oman karhun tai jonkun muu eläinkaupa. Ehkä se joskus vielä löytyy jostain eläin tilalle takaisin joku eläin. Täällä ei moottoripyöriä saa. Kai sekin joku kauppa on, ei siinä varmaan alus on, mutta täällähän on porukkaa. Täällähän tulee ja menee. Tuossa tuli joku 30-levelinen tonne ja tuolla on joku 100-levelinen. Tuolla on kauppaa käymässä 80-levelinen, 6-levelinen, 60-levelinen ja 1-levelinen. Mikäs tää? 50-levelinen. Jaha. Mikähän taulu tääkin jo. Tässä on jotain rahasummia. Hei, mitä nää? Humanoidi. Junkki. Gemmi. Punainen gemmi. Eli jalokivi. Kirja. Trade Codes Element. Tiedä. Lyk. Hunter. Eikö mitään ollut? Vai semmoista. Tää matka. Jos pääsee takaisin. Tosta me tultiin. Nyt on ympyrä kierretty ja tuolta me tultiin ja etsitään nyt se yöpymispaikka. Mennään tänne vaikka johonkin. Laitetaan yöpuulle tästä ja jatketaan seuraava alue ja sitten katsomis seuraava kerran. Vähän enemmänkin kestää tietysti. Oltiin ihan tää päässä kai. Missähän se olisi ollut? Ihan tää päässä mun mielestä ollut. Viisto portaat ylös, koska no ei ole oven vieressäkään, kyllä se on pikkuinen semmoinen putiikki. Mitä? Tässäkö se oli se yöpymispaikka? Siinä on sänky. Mennään yläkertaan, ettei jää siihen nukkuu ihan oven eteen jälleen. Joo, mennään tänne ylös. Täällä on hyvät sängit. Jättäytyä tänne yöksi. Eikö siis... Oho. Täällä takana voisi olla hyvät tuolet. On karhu. Tänne voidaan... Tänne voidaan jättäytyä. Vaikka tohon.
Too far away. I'm out of range. Ei anna. Siihen jätti. Jätetään tähän sitten tää peli. Tähän lopetetaan peli. Sitten saatiin yöpaikka, missä voi nukkua tässä. Tai tässä istua tässä. Lopetuspaikka tähän ja lopetetaan video tähän. Tunti 20 minuuttia, tässä on 1,5 tuntia meni ja tää on ihan riittävä tälle jaksolle sitten. Tällä kertaa niin. Tämä oli siis video numero 263 ja Woffi-pelistä Woffista osa 12 ja perjantailta 29.4. Pannaan se vielä päättäminen tosta täältä käyn. Laitetaan tuosta, että mistähän tästä pannaan. Pitääks tää tuohon logoutus, niin ei se siitä. Return Kame. Ei se ei oo se. Se vaan toi logoutti tosta. Tosta se katkesi tonne. No niin, nyt se on vaan täällä ja tässä näin. Tässä on sopiva kohta sitten. Joo, tämmönen on tänään peliä tässä ja siis video numero 263 Woffi 12 ja perjantai 29.4. ja video numero 263, minä olen Massikka 61 ja toivottavasti viihdytte tämän seurassa ja seurassani tämän tässä Woffissa ja seuraava kerralla katsotaan sitten seuraava alue, mikä täällä rautakaupungista löytyy ja vaikka sitä seuraava katsotaan, paljon ehtii sitten tutkimaan ja rautakaupunkia. Ja minkälaisia kauppoja, mitä täältä löytyy sitten erilaisia. Pankki ainakin löytyy ja uusia tarvikekauppa-ase ja näitä kauppoja, tämmöisiä panssarikauppoja löytyy. Mutta ei ole nyt varoja niihin, niin seikkailuun täytyy sitten tienata lisää. No niin, kiitos seurasta, näkemiin.